Tervetuloa kaikki paikalle myyntiostajan silmin webinaariin. Mä oon Perkkiön Paulus, Seidatin toimitusjohtaja. Ja mä oon saanut tänne kuningasostajan mukaan. Tervetuloa, Esa. Kiitos, kiitos, Paulus. Itse kutsun kyllä itseäni voitottajaksi, enkä kuninkaaksi. En myöskään tästä kuningasmaininnasta kyllä Esa etukäteen varoittanut, että tämä oli tämmöinen ihan uusi nimitys. Mutta tänään tosiaan meillä on agendalla se, että miltä myynti näyttää ostajan silmi. Eli taustalla on se, että mä oon itse aika paljon ollut myynnin kanssa tekemisissä ja kun on myynnistä keskustellut ihmisten kanssa, niin aika usein puhutaan myynnistä. Mutta kun myynnissä aina toinenkin osapuoli, se ostaja, ja sä oot ostamisen asiantuntija, niin mun on mielestä mahtavaa, että me saatiin tämmöinen mahdollisuus, että päästään Esan kanssa keskustelemaan siitä, että miltä se näyttää se myyntityö, mitä itsekin on tehnyt tässä 30 vuotta, miltä se näyttää ostajan silmi. Ja tavallaan siitä keskustellaan. Eli vähän sitä, että mitä niin kuin myyjän pitäisi tietää ostamisesta, miten se myyjä voittaa ostajan luottamuksen ja niin edelleen. Tämän webinaarin aikana me pidetään koko ajan toi chatti auki ja sieltä voitte heittää kysymyksiä, kommentteja, niin me pyritään niihin reagoimaan. Meillä on Emma myös linjoilla mukana. Emma jeesaa meitä, jos me ei itse tajuta, niin se tulee tuonne kopistelemaan meitä olkapäälle, että hei, tehkääpä noin. Me nauhoitetaan tämä webinaari myös, joten jos tulee jotain teknisiä ongelmia niin saadaan joku tallenne siitä ja sitä kautta pystytään se teille toimittamaan. Ja kannustan kuitenkin, vaikka meillä on ihan mielenkiintoiset futismatsit tulossa, niin seurakkaa nyt ihmeessä loppuun asti, että tämä on kuitenkin paljon jännittävämpää ja kiinnostavaa. Joo, me annetaan semmoinen syöttö jalkaa, että niin kello 16 heilahtaa maaliin sitten. Kyllä. Joo, ja kannustan myös sitten seuraamaan meitä sosiaalisessa mediassa, noissa eri kanavissa, linkkarissa, Facebookissa, Instassa, Twitterissä, YouTubessa. Jos ette ole jo seuraamassa, niin käytännössä niiden kanavien kautta päästään kaikista parhaiten meihin kiinni. Ja oikeastaan pidemmittä puheitta mennään varsinaiseen asiaan ja heitetään slaidit kaakkoon. Jos oikeasti te on niinku haasteita, että ette näe meitä, että siellä joku muu alkaa näkymään paremmin kuin me, niin painatkaa siitä meidän kuvan päälle, kun viette hiiren kursorin, niin siinä on semmoinen nastan kuva. Pinnatkaa meidät siihen päänäkymään, niin on helpompi seurata meitä. Ja ei mitään, lähdetään menemään eteenpäin. Elikkä, nyt jos ajatellaan myyntiä ja ostamista, niin monestihan se kokonaisuus lähtee liikkeelle siitä, että myyjä ottaa yhteyttä ostajaan. Ja jos mä nyt oikein rehellisesti introisin vielä sen verran, että saat Esa oikeastaan esitellä itsesi ennen kuin mennään oikeasti tuohon aiheeseen. Mä koitin hypätä sen aiheen yli. Okei. No joo. Kiitos, Paulus. Mahtavaa, että sain tulla tähän ja oikeastaan koen, että on vähän niin kuin velkaakin tämän myyjille. Joskus 10-15 vuotta sitten mietin, että mitenkä omaa ostamista voisi kehittää niin kuin lisää, ja sitten päädyin sellaiseen, että myynnin koulutuksiin katsomaan, että mitä ne myyjät puhuu. Ja nyt mä koen, että mä oon vähän niin kuin maksamassa takaisin sitä kertomassa, että mitä hän ostajat ajattelee niin kuin myyjistä. Ja siksi tämä on mun mielestä niin kuin mahtava tilaisuus. Oli helppo lupautua tähän. Kyllä. Mutta kuka mä oon, niin mä oon Mutasen Esa, CSAM-hankintapalveluiden omistajayrittäjä ja ostanut vaikka mitä kohdusta hautaa liittyviä asioita yli 20 vuotta. Ja pääasiassahan ne on niin kuin isoja juttuja, että
Että tavallaan niin kuin perusmyynnissä helposti kohdataan kuluttajia ja sitten mä oon taas siellä niin kuin toisessa laidassa esimerkiksi kaksi viimeisintä projektia, jossa on ollut mukana, niin 60 ja 49 miljoonaa euro hankintaprojektit. Ja siinähän kohtaa sitten tietenkin ihan rautaisia myynnin ammattilaisia. Kyllä. Joo, mä oon muutaman kerran sun kanssa päässyt juttelemaan ja sitä kautta ollaan tutustuttukin, että mitä se ostaminen on. Ja siitä lähtien, kun ollaan päästy keskustelemaan, niin mä oon toivonut, että me päästäisiin joskus tähän tilanteeseen, jossa nyt ollaan. Nyt vihdoin. Tuolta yleisön joukosta tuli pyyntö, että jos yleisössä mukana olijat vois laittaa kamerat kiinni, se osaa ilmeisesti jossain määrin häiritsee, niin sieltä voi sammutella niitä omia kameroita. Mutta toistan siihen liittyen vielä sen, että jos haluaa meitä seurata erityisesti, niin painaa meidän kuvan kohdalta sitä pinniä nastaa, jolloin meidän kuva säilyy koko ajan isona teillä siellä. Että se on tavallaan myös niin kuin mahdollista teidän tehdä näin. Jes. Elikkä, kun lähdetään siitä myynnistä, niin myyjä ottaa yhteyttä ostajaan, puukkaa tapaamisen monesti. Miltä oikeasti se yhteydenotto ostajan näkökulmasta, niin miltä se tuntuu ja maistuu? No niin, siinähän kohtaa niin kuin kahden ihmisen työkalenterit. Kyllä. Ja niin kuin kahden ammattilaisen työkalenterit, toisen tehtävä on myydä sitä omaa tuotettaa ja toisen tehtävä on ostaa, mutta ei välttämättä sillä hetkellä just sitä tuotetta, millä se myyjä niin kuin lähestyy. Ja kuitenkin niin kuin siinä ostamisen työssä, kun se kalenteri täyttyy erilaista tehtävistä, niin siinähän on niin kuin koko ajan pysyttävä ajahermolla kaikesta siitä, mitä ostat, mutta sitten sulla on aina niin kuin siinä kalenterissa joku projekti, mikä on niin kuin nyt kuuma. Kyllä. Ja sitten siinä voi joutua niin kuin, kohtaamaan tai niin kuin, että myyjän ja ostajan intressit ei siinä hetkessä kohtaa ollenkaan ja siksi niin kuin oikeastaan kannattaakin olla sitkeä ja joskus sen oikea hetki on. Kyllä. Mutta sitten tässä tulee kyllä mieleen sellainen kokemus kanssa, että kun myyjät paljon puhuu niin kuin buukkaamisesta ja saattaa olla jopa kannusteita siihen, että kohdataan asiakkaita usein tai mahdollisimman paljon tai tehdään niitä kontaktointeja, niin sitten on semmoinen yksi ilmiö on niin kuin oikein painunut mieleen, että hirveän usein siinä buukkausvaiheessa niin ikään kuin luvataan jotain semmoista suurta, joka olisi kiinnostavaa. Kyllä. Ja tämähän on niin kuin sitten mielenkiintoista ostajan näkökulmasta, ja jos ajatellaan, että mä toivon, että me tänään puhutaan aika paljon luottamuksesta, jos mietitään sitä sen luottamuksen näkökulmasta, että mitä sitten tapahtuu, jos et sä lunastakaan niitä puukkauslupauksia siinä tapaamisessa. Jos sä lunastat se, niin sä oot niin kuin lunastanut lupauksessa, millä sä oot päässyt sisään, sä oot todennäköisesti tehnyt hyvän vaikutuksen. Mutta jos et sä lunasta sitä, niin pitäisikö käyttää termiä aikavaras? Et se ostaja voi kokea, että nyt multa vietiin kallista aikaa, ei täytetty sitä, mitä luvattiin. Ja sitten, miksi mä otan tämän esiin, niin sen takia, että tämä on yleinen. Siis sitä kokee usein, että tullaan jollain suurella lupauksella, tuotteen erinomaisuudella tai jollakin sisään, ja sitten se erinomaisuus ikään kuin ei olekaan asiakkaan tarvetta. Mutta eikö olekin, meillä on myyjiä tuolla aika lailla linjoilla, niin eikö olekin aivan mahtava homma, että meillä on ostaja tässä mukana ja heti ensimmäiseksi nimittää meitä rosvoiksi. Niin, se oikeastaan. Eli mun mielestä tässä on aika hyvä vastakkainasettelu. Joo. Poliisi ja rosvo. Joo, siis kyllähän niin kuin ostamiseen ja myymiseen silloin kun ollaan, niin sinähän voisi kuvata niin, että tässä välissä meillä on setelitukko. Ja kysymys on siitä, että miten se jaetaan. Kyllä. Ja et siinä mielessä se on aina jännitteinen tapahtuma ostajissakin on erilaista koulukuntaa. Toiset tykkää niin kuin kyykyttää. Mä taas itse tykkään niin kuin luottamuksen kasvattamisen Kyllä. tavoista. Ja joskus saatan puhua suoraan. Ja mun mielestä nyt ollaan niin kuin siinä teemassa, että mikä on niin kuin, miten myyjän kannattaisi tunnistaa, että mitä sillä ostajalla tapahtuu. Niin mun mielestä se on rehellisyyttä todeta, että liian usein
se myyjä ei pysty lupaa niitä buukkauslupauksia niin kuin lunastaa. Kyllä. Sitten se on niin kuin heikennys. Ja sitähän teistä myyjistä ei kukaan halua, eikö niin? Kyllä. Miten sitten tietyllä tavalla sä justiinsa sanoit, että ei välttämättä nyt, mutta mitä sitten, kun se on nyt? Sä oot monesti puhunut erilaista vaihtoehdoista ja muista. Mm. Niin tavallaan se sitä kautta tulee tavallaan niin kuin myyjä siihen tilanteeseen, että myyjänäkin olisi ehkä hyvä tietää, että ostajalla saattaa olla muitakin vaihtoehtoja. Joo. Ja varsinkin mä itse koen näin niin kuin myyjänä, olen havainnut sen, että varsinkin jos ostaja on meihin automaattisesti yhteydessä, niin melkein aina sillä on vaihtoehtoja. Jos mä oon itse aktiivinen, silloin saattaa olla, että ne vaihtoehtojen määrä ei olekaan niin iso. Joo, just näin. Siis niin kuin ostaminen on vaihtoehtojen etsimistä. Me ollaan ihmisiä ja helposti niin kuin taivutaan niihin ajatuksiin, että mikä on niin kuin omassa kokemusmaailmassa hyvää. Kyllä. Sitten hyvään ostamisen prosessiin kuuluu pakottaa itsensä sinne vaihtoehtojen etsintään. Mä voisin nyt tämmöisen ajankohtaisen vertauksen tässä kohtaa esittää, että nyt kun Portugali pelasi tuolla EM-kilpailussa, joo, sitten tuli vapaari tilanne, niin koko yleisö, kaikki katsova maailma tiesi, että Ronaldo menee vaparipaikalle. Mutta että Ronaldolla on oma aikansa, joskus se ei enää ole paras vaihtoehto. Kyllä. Ja sitäkin voi itse asiassa, niin kuin ammattiostaja kysyisi nyt, että onko Ronaldo tällä hetkelläkään paras vaihtoehto? Vai onko se vaan niin kuin valta-asemansa tai brändinsä takia siinä? Kyllä. Onko se paras vaihtoehto? Hyvä kysymys. Mm. Tämä on tavallaan niin kuin ostajan niin kuin peruskauraa, että vaikka joku olisi aivan erinomainen, niin tiedänkö mä, että onko joku toinen vielä parempi? Kyllä. Vaihtoehtojen maailma. Ja toisaalta se on sitten niin kuin myyjänä on vähän vaikea ne vaihtoehdot. Se olisi niin kuin mukava aina tietää, ketkä on ne vaihtoehdot. Ja mukava olisi olla, että pystyisi niitä vertaamaan. Mutta mä ainakin itse myyjänä koken vaikeana tavallaan niin kuin käsitellä sitä asiaa. Että mitä mä voin sanoa kilpailijoista mahdollisesti? Miten mä vertaan omaa tuotetta kilpailijoihin? Miten sä itse sanoisit tuohon? Joo, tosi tärkeä ja varmaan myyjiä paljon askarruttavakin kysymys, että kun vaihtoehdoista puhutaan, niin on vaikea ehkä ottaa esille se kilpailijan, niin kuin, tai siihen kilpailijan keskusteluun. Ostaja saattaa jopa yrittää viedä siihen päin sitä keskustelua, mitä sä ajattelet jostakin, ja sitten siinäkin on varmaan eri koulukuntia. Joku ajattelee varmaan, että kokeillaan, miten tuo käyttäytyy, mutta että itse en sellaista harrasta. Mutta joo, kilpailija, niin minusta siinä on tärkeää niin kuin tuntea kilpailija, tehdä sitä samaa niin kuin vertailutyötä, mitä se ostaja tekee. Tuntea se, että missä me ollaan hyviä ja missä me ei olla ihan niin hyviä. Kyllä. Ja tunnustaa se todeksi, että tämä on näin. Et tietenkin pitää luottaa niihin ominaisuuksiin, jotka itsellä on, mutta sitten on niin kuin hyvä tunnistaa myös se, että sekin on totta, että monesti jonkun tuotteen hyvä ominaisuus niin onkin sellainen, että se ostaja ei sitä tarvitse. Kyllä. Jolloin se on nolla arvoinen, vaikka se on niin kuin myynnille tosi hyvä. Sitä ei arvosteta mitenkään siinä ostamisprosessissa. Ja ettei niin kuin jää tavallaan niiden omien erinomaisten ominaisuuksiensa vangiksi, jos ei se olekaan ostajan tarve. Kyllä. Ja mä muistan itse asiassa, kun valmistauduttiin tähän ja puhuttiin tuosta niin kuin aikavarkaudesta, niin sä taisit mainita justiinsa tuohon liittyen, mikä niin kuin itsellä herätti ajatuksia aika paljon, että mistä on taas niin kuin samaan aikaan niin kuin muutamien huippumyyjien kanssa on jutellut toisesta näkökulmasta. Myynnissä monesti puhutaan siitä, että ei sun kannata niin kuin kertoa mistään muista ominaisuuksista kuin niistä, mitkä ostaja tuo esille, jotka heitä kiinnostaa, joiden perusteella he tekee päätöksen. Keskity pelkästään niihin, ja kun olet ratkaissut, niin close up kiinni. Hmm. Niin tavallaan sitten ostajan näkökulmasta se näyttäytyy hyvin, niin kuin se oppi tai neuvo on niin kuin vähän samankaltainen, että keskity niihin, jotka ostaja kiinnostaa. Joo, siis ammattiostaja ja tuommoisen niin kuin satunnaisostaja ero on varmaan siinä, että ammattiostaja keskimäärin paremmin paneutuu siihen, että mitä se on tekemässä. Se hakee niitä vaihtoehtoja, se tietää niistä ehkä keskimääräistä enemmän kuin niin kuin tavallinen
myynnin kontaktissa oleva ihminen ja sillä tavalla niin kuin, tavallaan semmoisen yllättävän uuden ominaisuuden, niin pitää oikeasti sitten olla yllättävä uusi ominaisuus. Kyllä. Et on semmoisiakin kohdannut, voisi oikeastaan käyttää semmoista termiä kuin jytkyhyöty, että olin erään tämmöisen tietojärjestelmätoimittajan niin kuin softatalon esittelyä kuuntelemassa ja sitten oli niin kuin semmoinen kokemus, että usein softaprojektit on sellaisia niin kuin ikuisuusprojekteja, niissä luvataan paljon ja sitten ei oikeastaan niin kuin pystytä räätälöimään eikä pysytä aikataulussa ja kaikkea tällaista. Sitten tuli softatalo, jonka edustaja näytti, että hei, me ollaan ratkaistu näitä perinteisiä softatalo-ongelmia. Me ollaan tuotu tänne tämmöisiä automatisointimekanismeja ja sitten näyttää tuotetta ja sanoo, että me voidaan räätälöidä ja me luvataan, että pysytään aikataulussa. Oli ratkaistu kaksi keskeistä juttua. Voidaan räätälöidä ja pysytään aikataulussa, joka on niin kuin ostajan näkökulmasta semmoinen, että ei vitsi, joudunko mä tonne suohon, niin en joudu. Ja se tämmöinen jytkyhyöty pamahti niin kuin silmille, että vau, wow, uskaltaa tehdä tonne. Joo, mutta mun mielestä tuossakin oli älyttömän hyvä esimerkki, minkä sä nostit. Ne jytkyhyöty oli esimerkiksi se aikataulu ja räätälöinti. Mm. Ja se varsinainen tuote, mitä mahdollisesti siinä oltiin tekemässä, se ei ollut se juttu. Se oli niin kuin ikään kuin itsestäänselvyys. Ja tämä on itse asiassa semmoinen osa-alue, josta mä oon itse tavallaan niin kuin toimitusjohtajana joutunut monesti yrityksen oman porukan kanssa keskustelemaan, että hei, muistetaan aina se, että meillä on niin kuin paljon muutakin kuin se ydintuote, ja sen ydintuotteen ympärillä olevat asiat, aikataulut ja miten me palvellaan ja muuta, niin ne voi olla se ratkaiseva tekijä. Joo, ja tässä on just tavallaan tuleekin se, että moni tuote, siis yleensä niin kuin valmissa tuotteissa, niin on jo riittävän hyviä vaihtoehtoja paljon. Kyllä. Sitten onkin kysymys siitä, että miten se palvelee sitä prosessia, mihin se ostetaan. Että tavallaan kun mä äsken esittelin itseni, että on voitottaja, niin se helposti ajattelee, että okei, että tuo haluaa, niin, tai ja sitten vielä ostaja, tuo haluaa niin ostaa mahdollisimman halvalla. Niin ei voitottamiseen liittyy yhtä lailla, että miten myytävä se tuote on, tai asennettava, tai niin kuin minkälaisia kuluja se synnyttää sinne systeemiin, prosessiin, miten se palvelee niin kuin loppukäyttäjää ja niin edelleen. Että siellä on tosiasiassa niin kuin ostaja ostaa siksi, että loppukäyttäjä saisi niin kuin hyvää. Kyllä. Ja mikä siihen vie, niin se pitäisi ratkaista. No ja tosi mielenkiintoisia juttuja. Miten sitten käytännössä, niin mitä monta kertaa, minkä kanssa itse monesti, mihin monesti törmää, on tavallaan se, että sitten kun on myymässä jotakin, niin siellä saattaa ollakin monta henkilöä ostajapuolella. Ja mikä merkitys sillä on tavallaan siihen niin kuin kokonaisprosessiin? Miten sä sen näet? Joo, tämähän on tosi niin kuin, mä oon aloittanut tämän ostamisen ura varmaan niin kuin ostamisen vaikeimmassa maailmassa, eli julkisissa hankinnoissa. Kyllä. Jossa sen lisäksi, että niin kuin ostetaan niitä tuotteita, niin ollaan säännellyssä ympäristössä ja pitää syleillä kaikkia mahdollisia tarjoajia. Kyllä. Sä oot niin kuin, siellä teet tulosta, kun sulla on niin kuin lakikirja kädessä ja niin sitten yrität tehdä sitä voitottajan tulosta. Niin kun mä oon siellä tehnyt sitä, niin julkinen sektorihan on tyypillisesti sellainen, että siellä on paljon portaita ja paljon niitä päättäjiä, tahoja. Ja kyllä se niin on, että niin kuin voi olla, että vaikka kuinka pitkälle pääset jossain prosessissa, jos siellä on väärät henkilöt ja sitä et saa myytyä sinne eteenpäin, niin huonosti siinä käy. Siinähän on tunteiden taistosta monesti kysymys. Ihan niin kuin raadollisesta tunteiden taistosta, että jos se ammattiostaja onkin tehnyt työnsä hyvin, vaihtoehtoja kartoittanut, mutta sitten kun se menee esittämään sitä päätöksentekijälle, jos ei se onnistu siinä viestissä, niin sehän meni kaikki työ niin kuin valuu ohite. Kyllä. Ja ei se usein kuitenkaan se ammattiostaja ole se, joka sen lopullisen päätöksen tekee. Et paljolti voisi ajatella niin, että silloin kun se myynnin ja ostamisen prosessi on päässyt siihen vaiheeseen, että tiedetään missä se on, niin yksi hyvä tapa on, että tehdään yhteistyötä niin kuin myyjän kanssa siinä, että miten tämä
viedään niin kuin maaliin? Miten tämä esitetään eteenpäin, tämä juttu? No miten sä itse tavallaan, kun sä oot monesti se yhteyshenkilö siinä ostoprosessissa, niin miten sä itse suhtaudut siihen, että myyjä haluaa itse tulla mukaan esittelemään sitä muille? Minkälaisia niin kuin ajatuksia sulla tuosta tulee? No joo, ei se, mä johdan sitä prosessia. Myyjä ei tule mukaan ennen kuin mä annan sen luvan. Ja se lupa tulee vasta siinä vaiheessa, kun mä olen varma, että se on tämä ratkaisu, mitä mä lähden esittämään. Kyllä. Et sitä ennen niin kuin, mä en anna myyjälle siimaa siinä prosessissa. Se saattaa joskus näyttää tylyltäkin sit se käyttäytyminen, kun myyjäthän on opetettu niin kuin viemään sitä prosessia. Ja se on yksi kipeimpiä juttuja niin kuin ostamisessa se, että taitavasti niin kuin puhuvat ja hyvin käyttäytyvät myyjät argumentoi ja haluaa viedä sitä johonkin suuntaan. Ja sun pitää vaan, niin kuin, siinä on valtataistelusta tietyllä tavalla kysymys. Ja sun pitää ottaa se valta, joka ostajalla on. Kyllä. Ja sit se voi näyttäytyä niin kuin myyjältä. Se saattaa mennä kotiansa, että mitä tässä tapahtuu. Ja välttämättä ei tapahtunut mitään muuta, kuin se myyjä vaan otti niin kuin vallan, tai ostaja otti itselleen sen vallan, minkä myyjä yritti viedä pois. Kyllä. Ja siitä ei tarvii niin kuin suuttua millään tavalla, mutta että sitä valtaa tavallaan ei kannata luovuttaa, jos se sulla on. Kyllä. Mutta mä muistelen, että sä itse myyjänä niin onnistuit, oliko se joku Hämeenlinnan keissi? Mm. Miten sä ratkaisit sen itse? No joo, siinä oli siis semmoinen aika perinteinen tilanne, jossa ollaan niin kuin, luottamussuhde on olemassa myyjän ja sen ensimmäisen portaan niin kuin ostajan kanssa. Joo. Ja sä oot niin kuin tavallaan varma, että mä olin siis siinä myyjä, mä olin varma, että tätä varmaankin viedään nyt eteenpäin. Kyllä. Että oli vaan syntynyt se fiilis, minkä myyjät varmaan tietää. Ja sitten mä tiesin, että se menee niin kuin eteenpäin ja sitten vähän kun mietin sitä, tää on oikeasti tärkeä asia, että missä mittasuhteessa se asia on niihin, ketkä päättää. Kyllä. Että se päätöksentekijä saa sen tiedon just sen mittaisena, kun se on sille tarpeellista. Niin mä tein sitten sen tarjouksen tein silleen, että siinä oli kuva, josta pystyi klikkaamaan, niin aukesi mun esittely, jossa mä muutamassa minuutissa esittelin sen. Siis video? Video. Joo. No. Ja sanoin, että kun sä menet sinne johtoryhmään näyttämään tai esittelemään tätä, pitää saada päätös ulos, niin jos haluat, niin voit käyttää tuota videoa. Että siinä mun kasvot tulee esille ja tää tuote tulee kerrotuksi. Jospa se auttaisi asiaa. Elikkä vinkki. Jos teette tarjouksen, niin tehkää se tarjous silleen, että siihen voi vaikka upottaa video. Niin, tämä on nyt hassua, että niin. Ostaja niin kuin, on tavallaan tehnyt näin, mutta, mutta minusta se oli ihan niin kuin, hyvä tapa. Niin. Eli että ainakin ostajat tekee myydessään noin. Joo. Mutta sitten oikeastaan tämä on hirveän tärkeä teema, tämä niin kuin monen päättäjä teema ja just se, että miten se on tunnekysymys. Mulla on ollut asiakkaita, jotka on sanonut, että kun me ostetaan näitä tuotteita, niin ratkaisevaa on niin kuin se logistiikkaprosessi ja että siellä ei saa olla postitoimittajana, niin kuin logistiikkaoperaattorina. Sitten mulla on ollut asiakas, joka on sanonut, että kaikki muu tässä saa vaihtua, mutta posti ei saa vaihtua. Et posti pitää olla se logistiikkaoperaattori. Ja se on niin kuin mielenkiintoista tavallaan, niin kuin, että näitä tunnesiteitä syntyy jostain syystä ja niistä saattaa tulla niin kuin kynnyskysymyksiä. Ja mä niin kuin ammattiostajana en mä siihen välttämättä näe mitään semmoista perustetta, etteikö tämä voisi olla toisikin päin. Kyllä. Ja tuollahan kysytäänkin, Jari kysyy, että onko ammattiostaminen aina faktoihin perustuva, mikä rooli myyjän lähestymistavalla miellyttävyydellä ja niin edelleen. Voi että tärkeä kysymys. Ihmisiä ollaan, tunteisiin meinataan mennä ja itse asiassa kun mä opetan ostamista, niin mä sanon, että ostajan tehtävä on yrittää vaikuttaa myyjän tunteisiin, koska ne tunteet on niin kuin merkittäviä asioita. Kun sä, Jari, kysyt sitä, että onko se aina faktoihin perustuvaa, niin ei varmasti ole. Mutta niin kuin hyvään prosessiin kuuluu se, että oleelliset asiat pakotetaan niiden faktojen etsiminen. Kyllä. Ne, mitkä on meille tärkeitä, niin pistetään niitä Exceliin ja tehdään niistä kuivan näköisiä, vertailtavia, että se tunne tavallaan niin kuin laimenisi sieltä. Sä et saa sitä pois, koska sä oot ihminen, mutta sä voit tuoda siihen niin kuin keinoja, jolla ne
tärkeät faktat olisi siellä sitten nähtävillä. Kyllä. Sä myös puhut paljon luottamuksesta. Joo. Ei pelkästään tunteista, vaan myös luottamuksesta. Miten tavallaan myyjänäkin puhutaan, myyjinä, jos puhutaan niin kuin myynnin portaista, niin monesti puhutaan, että pitää saada vahva alku ja sitten rakentaa luottamus ja sitten pääsee siihen tarpeeseen vasta kiinni. Miten niin kuin ostajana te käsittelette luottamusta? Tai miten sä käsittelet luottamusta? Joo. Nyt oli, sanoin tuosta sivuhypystä, että niin kuin mä oon sanonut pari kertaa, että on erilaisia koulukuntia. Ja mulle tämä luottamusteema on tärkeä. Ja kun mä autan mun asiakkaita, on se sitten yritysasiakas tai julkisen sektorin asiakas ostamisessa, niin jos se luottamus ei meinaa syntyä, se voi olla selittämätöntäkin, että miksi se ei synny, niin mä sanon, että älä mene eteenpäin. Niin kuin että siihen on joku syynsä, miksi ei se synny, ja ihminen on tavallaan sellainen, joka on niin kuin tunneaistit hyvin herkässä, kun luottamushan on tunne. Ja jos ei se pääse syntymään, niin sit sitä ei ole. Ja sen päälle, jos lähdet rakentamaan, niin ennuste voi olla aika heikko. Mulla on tästä niin kuin oikeastaan kaksi esimerkkiä, jossa toinen on tämmöinen niin kuin positiivinen tapaus. Erään suomalaisen pörssiyhtiön niin kuin myynnin johtohenkilö useissa eri prosesseissa on saanut olla hänen kanssa tekemisissä niin kuin eri asiakkaiden kanssa. Ja sitten poikkeuksetta, kun mun asiakkaat kohtaa tämän myyntihenkilön, kyllä, niin ne on hyvin vaikuttuneita siitä toimintatavasta, jolla hän toimii. Ja mitä siinä tapahtuu, niin syntyy luottamus. Hän myy nahkaansa enemmän kuin ehkä olisi tarve. Jopa ottaa riskejä niin kuin omassa organisaatiossa siinä, että voinko mä kertoa tätä. Ja palvelee sitä asiakasta. Ja niin kuin tunnissa 1,5 voi ventovieraiden välille syntyä semmoinen luottamussuhde, että se niin kuin lähtee kantamaan. Kyllä. Se on tietysti häkellyttävä taito, mutta siinä on varmaan, jos mä itse mietin, että mitä siinä tapahtuu, niin totuuden puhuminen ja haavoittuvuuden myöntäminen. Otan riskejä sun puolesta. Niin kun tulee tämmöisiä elementtejä, jotka kasvattaa luottamusta. Sitten ne perinteiset asiat, että teet sen, minkä lupaat ja tämän tyyppisiä asioita. Sitten taas toisipäin, niin kun missä ei välttämättä synny luottamus. Yhdessä projektissa ostettiin yrityksen sisäostotuotteita. Siis niitä, semmoisia, mitä myyvät loppukuluttajille ja niitä ostetaan paljon. En kerro nyt, että mistä oli kysymys. Kyllä. Myöskin säästääkseni sitä myyjää siitä harmista. Oli semmoinen tilanne, että oli niin kuin paljon tarvittiin tuotetta aika nopealla toimitusajalla, jolloin siinä toimitusketjussa tämä varasto- ja toimituslogistiikan prosessi oli niin kuin tarkastellut, missä kunnossa se on. Sitten oli niin kuin yhdeltä ihmiseltä siellä ostavassa yrityksessä, yhdeltä ihmiseltä oli semmoinen viesti, että niiden varasto on kyllä aika kätyinen. Ootteko varmoja tästä? Ja sitten, että no ei, tästähän otetaan selvää. Ja sitten yritettiin, että hei, että me tultaisiin käymään siellä teillä ja katsotaan sitä teidän prosessia. Ja sitten sanottiin, että kuule, ei voi, että meillä on piharemontissa just. Sitten no, meillä ei ole niin kiire, että käykö ensi viikolla, niin sitten löytyi toinen syy. Ja sen enempää ei tarvinnut. Oli yksi viesti sisältä, että siellä ei ehkä ole kaikki kunnossa. Sitten tuli kaksi sellaista, jotka vahvisti sitä viestiä. Ja tie oli ummessa. Ja mitä sä siihen teet? Eli onko sun viesti tavallaan ton osalta se, että luottamuksen rakentamisessa esimerkiksi avoimuus on niin kuin aika keskeinen kortti, että jos niin kuin jotain kysytään, niin vastataan avoimesti ja reagoidaan sen mukaisesti. Joo. Mennäänpä ostajahousuihin, joka on siis silloin niin kuin yksi suosikki. On 5 tuotetta ja silloin yksi suosikki, koska se on tunneolio. Kyllä. Silloin se yksi suosikki ja sitten on ne vaihtoehdot siellä. Haastajat. Jolle se on pikkasen jo varuillaan, koska sillä on se suosikki.
niin jos sä siihen tunnelmaa tuot epäluottamusta, niin mitä siitä seuraa? No pihalle. Niin, niin. Tavallaan niin kuin se on tosi herkkää. Kyllä. Ja siksi niin kuin mikä voi auttaa, niin avoimuus, ja sitten jos joku asia ei ole kunnossa, niin kysyy, että miten sen pitäisi olla, että me voidaan se laittaa kuntoon. Me halutaan mennä eteenpäin tässä asiassa. Tai että me ei ole joskus onnistuttu tässä, mutta nyt me halutaan onnistua. No miten, siis toi suosikki on kans niinku tosi mielenkiintoinen, että kun sä oot tavallaan niinku monesti siinä roolissa, että tietyllä tavalla sä jeesaat ostajaa ostamaan. Mm. Niin onko siellä melkein aina tavallaan siellä ostavalla organisaatiolla tosi vahvoja suosikkeja? Mm. No niin, siis mikä se brändin tarkoitus oli se #9 niin kuin Ronaldon tapauksessa, siis mitä sillä halutaan kertoa, onko se 11, mä en edes muista, mä oon näin hyvä jalkapallossa, mutta että niin kuin tavallaan se brändin tarkoitushan kasvattaa, synnyttää niin kuin semmoinen luottamus, että sä voit uskoa, että tuo, se on niin kuin ostajan näkökulmasta, että tämä ei voi sössiä tätä asiaa, koska se brändi niin kuin rikkoontuu. Niin sehän on tunnetta, joka on rakennettu meihin kaikkiin ihmisiin. Niin onpa se sitten ammattiostaja tai se mun asiakas, ketä mä autan niin kuin ostamisessa, niin kyllä siellä on ne tunneprosessit ja silloin mun yksi tehtävä onkin kertoa siitä, että hei, että tämä on totta, että näin voi olla ja se on saa olla ja hyvä niin, mutta että haetaan ne vaihtoehdot ja tuodaan se prosessi niin, että ostajalle, mun asiakkaalle tärkeät asiat tulee selvitetyksi. Kyllä. Ja sitten nähdään, että ketkä siihen vaihtoehtojen laariin jää sen jälkeen. Eli tietyllä tavalla sä ajattelet niin kuin melkein koko ajan, että tää on jonkinlaista niin kuin tunteen ja järjen tavallaan semmoista niin kuin vastakkainasettelua. Mm. No oikeastaan sen myötämistä, että ihminen on tunneolio. Tavallaan niin kuin sen myöntäminen heikkoutena tämmöisessä valinta-asiassa. Että sä teet tunnevalinnan, jos et sä tuo siihen pakota järkeä mukaan. Kyllä. Ja se on niin kuin mun omaan toimintaan tällainen niin kuin ohjaava juttu, että myönnän, että saatan olla heikko tunteille. Kyllä. Sä sitten niin kuin tuohon niin kuin tunteisiin liittyen, mä tiedän, että sä oot jopa vetänyt koulutuksia niin kuin tarinan kertomisesta. Joo. Ja kaikesta muusta. Niin tavallaan, ymmärränkö mä oikein, että sitten kun lähdetään niin kuin tunteisiin vetoamaan, niin tarinat voi olla siinä yksi tavallaan semmoinen keskeinen keino. Joo, kyllä niin kuin sen verran ymmärrän tämän hetken ehkä semmoisia trendejä myynnistä, että tämä tarinallistaminen on siellä niin kuin aika isosti tapetilla ja ei se syyttä ole. Sehän on niin kuin ihmishistorian kautta kulkenut leirinuotioilla se tarinankerronnan perinne ja kyllä mä siitä olen hyvin vakuuttunut, että hyvä tarina kiinnostaa ihmisiä. Niin kun sä voit kertoa 10 minuuttia tarinaa, jossa on se 1 tai 2 opetusta, jotka kyllä sä voisit laittaa slaidiin. Kyllä. Opit tämä ja tämä, ei mene perille. Kerro tarina 10 minuuttia, joka sisältää ne, niin meni perille. Miten sä kerrot itsestä? Mikä on sun oma tarina, kun sä meet niin kuin myymään omia palveluita? No joo, mulla on sellainen tota, niin varsinkin jos mä menen niin kuin julkisiin hankintoihin liittyvä asiakkaan luokse, niin mulla on sellainen tarina, joka on akuankasta ja se on siellä totta. Ja se menee sillä tavalla, että no joo, pitää vähän taustottaa, kun ei välttämättä ole niin kuin julkisen sektorin asioista kaikki on tunnettuja, niin julkisissa hankinnoissahan niin kuin puhutaan paljon siitä, että on niin kuin pakko ostaa halvinta tai jotain tällaista. Että semmoinen ennakkoasenne on paitsi niin kuin markkinoilla, niin myös siellä tilaavissa organisaatiossa. Kyllä. Ja nyt sitten Akuankka on lehti, siis asia oikeastaan sille, että jos joku on uutinen, niin se kirjoitetaan Hesarissa. Mutta jos se on ilmiö, niin se kirjoitetaan Akuankassa. Ja julkisiin hankintoihin liittyvä ilmiö päätyi Akuankkaan sellaisen tarinan muodossa, että oli uuden vuoden aatto. Ja ilta alkoi hämärtymään ja pormestari oli määrännyt, että ilotulitus ammutaan Ankkalinnassa, niin Roope Ankan rahasäiliön katolta. Korkein paikka. Ja nyt sitten, kun se ilta oli hämärtymässä, niin sinne katolle kiipesi karhukopla. Ja Roope sitten hätistelemään niitä sieltä pois. Niin
karhukolpat sanoi, että äläs nyt lähde mihinkään, että äläs nyt suutu. Että Ankkalinnan kaupunki järjesti tästä ilotulituksesta tarjouskilpailu ja meillä oli halvi hinta, me voitettiin se. Ja tämän tarinan tarkoitushan on, niin kuin mä tavallaan niin kuin tunnen, että siellä markkinassa ei aina, siellä ostajapuolella ei aina tykätä siitä hankintalaista. Kyllä. Niin silloin se on niin kuin turvallinen alusta nauraa ja tulla akuankkatarinalla sisään. Kyllä. Sitten mä vaan kerron, että mun tehtävä on auttaa teitä niin, että karhukolpa ei voita tarjouskilpailua, vaan te saatte hyvän kumppanin. Kyllä. Mun mielestä se on hyvä tarina. Ja tavallaan niin kuin se kertoo, se herättää tunnetta, se herättää niin kuin luottamusta, se herättää tavallaan niin kuin sussakin inhimillisiä piirteitä. Joo. että Esakin on ihan inhimillinen kaveri, vaikka se ostaa. Joskus vitsailtiinkin, että se on niin hankalaa niin kuin siellä julkisten hankintojen puolella, että kun meillä oli hankintatoimisto, niin me kutsuttiin sitä hankalinta toimistoksi. että tavallaan niin kuin se puitteet teki siitä niin kuin tyhmä hankalaa. Ja sitten taas niin muussa ostamissa niin ei se niin monimutkaista ole. Mutta tuohon liittyen sä oot myös sitten puhunut niin kuin jollain tavalla siitä, kun sanoit, että ei tehdä hankalaa, niin sä oot joskus puhunut myös siitä, että miten myyjä tekee tavallaan siitä ostamisesta hankalaa. Että se tarjoaa jotenkin sellaisia hankalia ehtoja esimerkiksi, jotka sitoo tavallaan niin kuin pitkää yhteistyö. Joo. Nykyaikana vielä niin kuin yleistyy ja väittäisin, että jos oot joskus ladannut niin kuin puhelimeen jonkun applikaatio ja erehtynyt lukemaan niitä ehtoja, niin väittäisin, että sä niin kuin löydät sieltä semmoista, että ei vitsi, tässä niin kuin kyykytetään mua. Ja tämän tyyppinen niin kuin asiakasta ymmärtämätön ehtojen kirjoittaminen on vähän turha yleistä. No, sehän tarkoittaa sitten, kun jos ollaan niin kuin semmoisessa valta-asetelmassa, että ostajalla on niin kuin oikeasti iso valta siihen, että se pystyy muuttaa sitä markkinaa, niin sehän ei vaan ne ehdot roskakoriin sanoa, että jos te haluatte meidän kanssa tehdä kauppaa, niin näitä ei ole olemassakaan. Okay. Mutta sitten jos sä oot siinä asemassa, että vaikka kun ostettiin magneettikuvauslaitetta, johon löytyy maailmasta 4 vaihtoehtoa, niin et sä muuta sitä magneettikuvauslaitteen kato valmistusmaailmaa yhdelle tuotteelle. Tai Facebookin ehtoja tai jonkun muu applikaatioehtoja. Niin oikeastaan nyt jos niin kuin myynnin johtoa on paikalla, niin tähän kohtaan mun vinkki on siinä, että nämä ehdothan on usein teidän juristien kirjoittamia ja ne on hyviä ehtoja, mutta että siinäkin kohtaa mietittäisiin, että miltä se näyttää asiakkaan näkökulmasta. Se ammattiostajan näkökulmasta, miltä se ehto näyttää, että onko se sellainen, joka huomioi oikeita asioita molempiin suuntiin ja kasvattaako se luottamusta vai torjuntaa? Kyllä. Tuo on hyvä ja tärkeä. Tuolla kysytään Melike on kysynyt, että toimii suojavarusteiden myynnin parissa ja tällä hetkellä myynti tuntuu vaikeata B2B-kentässä, vaikka on pandemia-aika ja lähtökohtaisesti tosi otolliset olosuhteet. Mutta miksi tällä hetkellä ei osteta tuotteita varastoon? Osaatko tuohon itse kommentoi ja mietitäänkö, että henkilöstö, asiakkaat ei käytä suojavarusteita, sillä luvut ovat laskussa, pandemia heikkenee, pandemia on väistymässä. Melike kysyy hyvää kysymystä. Ei mulla siihen suoraa vastausta ole, mutta sillä lailla hauskaa, että eilen Prismassa kävelin ja katsoin, että hyllyn päässä oli kasvonaamioita -50%. Siis näitä kangasmaskeja. Ja musta se on selvä viesti siitä, että kysyntä on niin kuin loppumassa. Kyllä te näette niitä autojen peileissä roikkuvia maskeja, niitä käytetään niin kuin moneen kertaan. Et mun veikkaus on, että markkina on pumpattu yli. Ja näkyyhän se myös niin kuin hintakehityksessä. Mä oon keskustellut oikein ison niin kuin julkisen ostajan kanssa, joka ostaa näitä maskeja, niin oikeastaan tämän koko kriisin ajan, silloin kun oli maskigeitti niin kuin julkisuudessa,
niin silloin nämä isot ei enää puhunut maskien ostamista, vaan ne miettii jo, että miten riittää ne pumpulipuikot, millä otetaan näytteitä, ja että kaikki muu, mikä on niin kuin seuraavaksi loppumassa, että miten niitä asioita ratkotaan. Et monesti on niin, että ammattiostaja on myös niin kuin muutama askeleen pidemmällä kuin mitä niin kuin julkisuudesta nähdään. Mutta se on mun arvaus, että markkina on siis täysin. Toi ihan varmasti tosi haastava markkina niin kuin kokonaisuutena, että se menee tavallaan niin haastavasti tällä hetkellä. Hetkessä posautettiin maailman markkina sellaiseksi, että maat pysäytti lentokoneita ja varaasti sieltä teki merirosvoutta. Kyllä. Ei sieltä maskeja itselleen omalle kansalle. Kyllä. Ja sitten yhtäkkiä kaikkialla maailmassa valmistetaan niitä. Tyyppiesimerkki markkinasta, joka niinku aivan räjähdysmäisesti niinku osoitettiin. Tuohon on tosi vaikea varmaan niinku mitään niinku yleispäteviä ohjeita sanoa. Miten sitten toi Kiira kysyi, että miten mielestäni tulisi vastata B2B-sektorilla palvelua tai tuotetta myydessä, kun ollaan tovi keskusteltu asiakkaan kanssa ja tämä pyytää, että voitko lähettää lisätietoja asiasta sähköpostilla. Tavoitteena olisi kuitenkin saada puukkaus. Kysyäkö, että sopii mistä tarkalleen haluaisit sähköpostia minulta vai ottaako tuo kohteliaana kieltäytymisenä? Miten sä itse ajattelet tuota, että ostajana, että kysyitkö sä sähköpostitse lisää tietoa? No joo, siis yksi semmoinen perustapa on se, että sähköposti, siis halutaan ne vaihtoehdot esille. Ja yksi tapa on se, että lähestyn mua sähköpostilla, se voi tarkoittaa sitä, että mä kansioin sen siihen projektiin liittyviin asioihin. Muistan, että täällä oli tämä yksi vaihtoehto. Tai sitten voihan se olla jollekin ihmiselle tapaa päästä niin kuin eroon. Itse harrasta enempi sitä, että sanon, että tiedätkö, ei ole nyt ajankohtainen, että mun mielestä sun kannattaa ottaa seuraava asiakas niin kuin langoille. Mutta sitten, jos se kerran pyytää sähköpostia, niin musta kasvaa sellainen pieni vaikuttaja siinä kohdassa, että minkälaisen sähköpostin mä voisin laittaa, että kun se saa sen, niin se yllättyykin ja tekee vaikutuksen. Että tässä kohdalla niin tavallaan niin kuin se tarinakerronta tai joku muu yllättävä juttu niin onkin sitten ehkä mahdollisuus. Itse mä vastaisin sillä tavalla, että vaikka mä oon itse ollut paljon myynnin kanssa tekemisissä, niin kyllähän mulle paljon myös myydään, koska mä oon yrityksen toimitusjohtaja. Ja tavallaan voin itse sanoa, että kyllä mä toisinaan pyydän sähköpostitse informaatiota, ihan vain sen takia, että just sillä hetkellä, sillä minuutilla, sillä puolella tunnilla, sinä päivänä mulla ei ole mahdollisuus asiaan niin kuin tarttua. Ja tiedän, että esimerkiksi seuraavien viikkojen kalenteri on niin täynnä, että en mä voi sanoa sinne mitään aikaa, että soita silloin. Just niin. Että laita sähköpostitse lisää tietoa, että se jää mulle muistiin ja mä voin palata siihen. Voin vähän perehtyä, että sitten kun seuraavan kerran soitat, niin asia, mä oon jo vähän niin kuin kartalla. Joo. Toisinaan toimin itse taas sitten tolla tavalla ihan niissä tilanteissa, että mulle herää joku epäluulo, mutta mä en jaksa alkaa sitä hinkkaamaan siinä puhelimessa. Että mä pyydän, että laitapa nyt vähän tietoa ja sitten mä voin selvittää. En kieltäydy pyytämällä lisää informaatiota, koska mun mielestä kans se on äärimmäisen viheliäistä. Joo. Eihän se niinku rehellinen vastaus, mutta siinäkin kohdalla me ollaan ihmisiä, mitä siinä häviää, jos sen tekee sen sähköposti, yrittää tehdä vaikutuksen sillä sähköpostilla, niin palvelee sen. Ja tässä kohdalla oikeastaan olisi hyvä puhua sitä pitkäjänteisyydestä. Kyllä. Kun myynnin ja ostamisen näkökulmasta, että jos et sä saa tänään kauppaa, niin se ei tarkoita, että sä vois saada 2 vuoden päästä kauppaa. Kyllä. Ja jos sä tänään kohtelet huonosti, niin luultavasti et saa 2 vuoden päästä kauppaa. Et palvelee sen, tekee sitkeästi työtä sen eteen, mikä on niinku oma perustyö ja hoitaa hommansa, niin se luottamus kasvaa sitä kautta. Tähän liittyy luurikammo. Myyjät puhuu luurikammosta. Ja ostajathan on samanlaisia ihmisiä, kun ne haluaa selvittää jotakin, niin kelle ne soittaa? Ne soittaa sille, kuka on sen verran tuttu, että sille kehtaa soittaa. Jos sä teet niitä kontakteja, niin sitten kun se asia tulee aktiiviseksi, sä muistat, että ai niin, tuo palveli mua tuolla viestillä tai soitti mulle, ensimmäinen kosketus olemassa. Tai ton
lapsi pelaa meidän lapsen kanssa samassa joukkueessa, nähty siinä kentän reunalla, tai kuulutaan samaan saunaseuraan tai jotain muuta vastaavaa. Just näin. Ja sitten sä voit esittää sen, niin kuin ostajallahan on monesti, jos sä ostat monia asioita, niin sä et ole välttämättä sen alan asiantuntija. Niin sehän tarkoittaa, että mun pitää vähän niin kuin kaivaa tietoa ja myöntää, että mä en tiedä. Kyllä. Niin kelle sä sen myönnät parhaiten, niin eikö niin, että sille myyjälle, jonka kanssa on ollut helppo, mihin on syntynyt niin kuin luottamussuhde ja mikä askel se on taas eteenpäin. Mutta liittyykö tähän justiinsa esimerkiksi, niin kuin pakko heti tarttua siihen, että niin kuin social selling esimerkiksi, että on vaikka linkkarissa tai muualla tosi aktiivisesti, niin riittääkö se sun mielestä, niin kuin, että se olisi jo sitten niin, niin tuttu? Mehukas kysymys, kun mulla on käynyt Facebookissa silleen, että mä oon ollut aktiivinen siellä. Sitten mä saatan niin olla Prisman kassalla, niin se kassa kysyy, että onko sä muta se Esa, että on seurannut sua Facebookissa. Että tavallaan, niin kuin, ja sit se sanoo, että joo, ihan hyviä juttuja. Että et toimiihan se, jos sä oot niin kuin pystynyt luomaan itsestäsi jonkun positiivisen kuvan. Kyllä. Näin mä ajattelen yksinkertaisesti sitä. Kyllä. Juttua. Hei, veli kysyy tuossa, että miksi keskisuuret tai suuret yritykset eivät osta tuotteita palveluita uusilta, osaavilta tai pieniltä, ketteriltä toimijoilta, vaan jatketaan mieluummin vaikka huonosti toimivia toimittajasuhteita? Mielestäni vähän kinkkinen kysymys. On tosi, tosi hyvä kysymys. Ihan perus äärellä ollaan. Taas niin kuin palataan ehkä sinne tunteisiin ja sinne luottamukseen. Mehän ollaan niin kuin ihmisinä sellaisia, että me mieluummin siedetään pikkasen huonompaa, kun otetaan riski. Se on niin kuin aika tyypillistä ostamisessa. Ja se voi olla niin kuin yksi selitys, että se tunne niin kuin voittaa. Sitten toinen, tässä niin kuin montakin eri vaihtoehtoja, jotka tulee mieleen. Yksi niin kuin perusostamiseen liittyvä juttu on tietenkin niin kuin jatkuvuuden ja toimitusvarmuuden ja tällaisten arvioiminen. Ja niin kuin siinä kohdalla mun perusviesti on, että tämmöiset uudet, pienet, ketterät yritykset, niin se on kysymys, jota ei välttämättä esitetä, mutta se on tuolla takaraivossa. Voinko mä luottaa tähän yritykseen? Se on koko ajan niin kuin mittarit auki sille asialle. Ja ota esiin se asia. Sano, että hei, me ollaan uusi ja tämmöinen alalle tuleva toimija, mutta me ollaan mietitty näitä, että miten te voisitte niin kuin luottaa. Meillä on nämä asiat hoidettu kuntoon täällä, että me ollaan niin kuin nämä toimitusverkot näin mietitty ja niin kuin on aktiivinen poistamaan niitä epävarmuuksia sieltä. Ja rakentaa riittävän hyvä tarina. Joo. Riittävän hyvä tarina, jolla se pääsee tavallaan sinne ihon alle. Joo. Niin, että se ostaja tavallaan vaikuttuu ja on valmis kuuntelemaan. Kyllä, kyllä. Mulla on itellä yhdessä niin kuin tosi isossa hankinnassa semmoinen kokemus, jossa tämmöinen uusi yrittäjä, se oli semmoinen noin 3 miljoonaa euroa hankinta ja sitten tämmöinen niin kuin autotallifirma teki tarjouksen ja sitten ruvettiin käymään niiden kanssa keskustelua ja käytiin avoimesti sitä, että hei, että miten tämä oikeasti, miten te ymmärrättekö te, miten isossa jutussa te olette liikkeellä, mitä kaikkea tämä tarkoittaa, koko sitä prosessia. Että se kannattaa niin kuin avoimesti käydä läpi. Kyllä. Se ostajan kanssa. Taas tuntee asiakas sen tarve, mitkä sillä on niitä kysymyksiä, jotka askarruttaa, miksi se luottaa johonkin toiseen, ei meihin. Eikö meillä ole se asia kunnossa vai eikö me ole osattu kertoa, että se on kunnossa. Sitten on kolmas teema oikeastaan tähän kysymykseen liittyen, että joskus on niin, että intressit ei kohtaa. Aivan. Siis, että ei ole mitään niin kuin sua vastaan, mutta mä oon joskus ollut niin sellaisessa niin kuin esimerkkinä, ja tässä ei ole niin kuin mitään väheksyttävää, vaan mä käytän tätä esimerkkiä niin kuin sen takia, että se on ollut totta. Niin, että on ollut semmoinen ostaja, joka rakennuttaa taloja ja sillä on niin kuin, vaikka 200 kiinteistöä niin kuin hallinnoitavana, joissa käytetään paljon monenlaista ja ne on niin kuin tosi isoja ne, mitä se operoi. Ja sitten on kysymys jostakin yksittäisestä tuotteesta, jota käytetään niissä kaikissa kiinteistöissä, joka olisi myyjälle jackpotti, 200 kohdetta kertaa 30 kertaa joka kuukausi tai jotain tämmöistä, se saadaan niin kuin isoja lukuja. Ja
sitten se on myyjälle iso, kyllä, mutta ostajalle se onkin pieni. Ja sitten se ei vaan kerta kaikkiaan niin kuin se ole tavallaan niin kuin A-luokkaa asiakkaan kanssa tekemissä, mutta sille asiakkaalle saat C-luokan toimittaja. Ne vaan ei kohtaa, ei sitäkään tarvitse suuttua. Sitten, että miten sä ratkaiset sen, niin miten sä teet sen niin helpoksi, kun tunnusta, että se asiakas katsoo sua C-luokan toimittajaksi. Tärkeä, mutta omassa työprioriteetissa C-luokassa. Miten sä teet sen niin helpoksi, että se tekee sun kanssa kaupan? Älä käytä aikaa, vaan niin kuin ratkaise sen. Se, mitä sä myyt, niin myyt sille vapautta, aika vapautta. Kyllä. Siis tosi mielenkiintoinen kysymys todellakin se, että mitä tapahtuu silloin, kun tavallaan ne intressit on tietyllä tavalla ristiriidassa, voimasuhteet ei ole tasapuoliset. Lauri kysyy, että miten ostajaan on suhtauduttava, jos hän sanoo, ettei hän tarvitse myyjän tuotetta tai palvelua, vaikka myyjä tietää, että hänen palvelutuote varmasti ratkaisee ostajan ongelman. Mä itse niin kuin mietin tuota, heti tulee mieleen niin kuin se luottamuskysymys. Mitä sä itse? No joo, siis kyllä mäkin se luottamus oli sanana, joka mulla nousi esille, että oikeastaan niin, että varjelle sitä luottamusta. Et nyt kun se on antanut viestin, että tämä ei palvele, niin en lähtisi ihan herkästi yrittää, että palveleepas. Niin kun, en yritä siinä hetkessä kääntää sitä. Ehkä kohtelias kiitos ja lupaus, että mä oon suhun joskus myöhemmin yhteydessä. Tai jotain sellaista, joka antaa tilaa. Tämä siis taas ollaan niin kuin siinä, että miten, kun ostat paljon tai isosti versus sitten, että oot vaikka niin kuin puhelinmyynnin, lehtimyynnin, jonkun tämmöisen kanssa tekemisessä. No eri markkinat pitää ymmärtää, että siellä pitää käyttäytyä eri tavalla. Mutta eikö kuitenkin toisaalta, jos sä tiedät sen, että tavallaan niin kuin se ostaja tarvisi just sitä sun juttua ja se ratkaisisi niiden ongelmia, jotka niillä on, niin eikö siinä kuitenkin kannattaisi niin kuin sen sijaan, että suoraan luovuttaa ja kiittää kohteliaasti, niin koittaa tavallaan niin kuin jotain sivureittiä sillä tavalla, että kysyä joku tavallaan semmoinen kysymys, että se ostajan saisit oivaltaan. No joo, te olette tietenkin tuossa ammattilaisia myyjät, mutta että varmaan niin kuin löytyy se, mutta se kunnioitus, silloinhan voi kysyä, että miksi se ei tiedä sitä, että mikä mun viestinnässä siihen hetkeen johti, että se sanoo, että me ei tarvita sitä. Että mikä tieto jäi kertomatta ja miksi se ei sitä ollut oivaltanut tai ymmärtänyt. Miksi se on päätynyt, että me ei tarvita tota. Niin sitten on semmoinenkin hassu asia, että oikeus olla ostamatta, olla vähän niin kuin tyhmä. Että en ymmärrä, että tarviin tota. Se syyhän voi olla taas se, että on niitä työprioriteetteja ja se ei mahu sinne listalle. Sä siivoat sen pois, koska se ei mahu listalle. Sulla on joku isompi panos jossakin, mikä pitää hoitaa. Kyllä. Mä aletaan kaartaa loppua kohti. Ja mun mielestä me ollaan noiden kysymyksienkin kautta aika hyvin niin kuin vetty. Ne on itse asiassa johtanut meidän agendan mukaisesti tätä. Ja tavallaan, mutta ehkä näin niin kuin yhteenvetona voisi niin kuin lähteä keskustelemaan vielä siitä, että miten myyjä voi oikeasti tehdä sen ostamisen helpoksi? No, mitkä on ne niin kuin keskeiset sun vinkit portinvartijana? Joo. No siis palveleminen on ykkössana tavallaan sillä lailla, että myyjä palvelee sitä ostajaa niin, että se saa tarvitsemansa tiedon ja se pystyy niin kuin tekemään sen oman työnsä hyvin. Se kaiken, mitä se tarvii, niin se hoitaa sen. Sitten on tämä luottamuskysymys tietenkin siellä, niin kuin, että kaikessa käyttäytymisessä, me ollaan ihmisiä ja epäonnistutaan, mutta jos kaikessa käyttäytymisessä pyrkimys on siihen, että luottamus paranee, niin kyllähän se siellä rupeaa näkymään. Ei mun mielestä tarvii paljon ton enempi sanoa, että ihmisiä tässä ollaan ja tunneolioita ja
asiakkaan ongelmia pitää ratkoa. Ostaja on se asiakkaan edustaja. Kyllä. Pakko kysyä nytten vielä tässä sitä, että vaikka sä tavallaan niin kuin lähtökohtaisesti myyt nimenomaan omia palveluita ostajille, autat ostajia. Mm. Onko sulla jotain tarjota myyjille? Joo, kiitos kun kysyit. Kiitos kun kysyit. Siis kyllähän mä oon tämän tyyppisiä niin kuin koulutuksia pitänyt myyntiorganisaatioille. Siis näitä teemoja esimerkiksi, mitä tässä on käsitelty, tai sitten, että miten menestyt julkisen sektorin Kyllä. myynnissä. Se on mulle aika niin kuin vahva osa-alue, ja autankin monia yrityksiä menestymään julkisissa tarjouskilpailuissa. Ja sittenhän mulla on semmoinen uusi juttu tulossa, kohta lanseerataan, rentoauto.fi. Niin mä tuun vuokraamaan autoja, joka voi olla vaikka myyntikilpailun palkinto. Kaksi viikkoa fiilistelyä vaikka vanhalla kädilläkillä. Ja se on siellä palkintona setissäni. Kyllä. Tämä oli vähän ehkä yllättävä tuote tähän näin, mutta että kyllä aina jotain löytyy. Kyllä. Tuolla chatissa on vielä vähän keskustelua. Valkoisen Jukka kommentoi, tuote ei riitä, koska on olemassa vaihtokustannus, toimittajavaihtoriskin vaikuttimia, joita ei vaan kerrota. Varatoimittajaksi voisi päästä listoille. Mm. Toikin on ihan hyvä kommentti tuonne. On. Vaihtokustannukset on totta. Kyllä. Ja tuolla aiemmin Jukka kommentoi, että isolla ostajalla on perusteltu ostopolitiikkaansa. Ison toimittajan oletaan kykenevän muun muassa volyymeihin toimituskyky ja riskinkantoon. Ne ovat usein pienen ja uuden yrityksen epävarmuustekijät. Joo. Kun ominaisuudet ja hinta on selvitetty, niin viimeisenä pöydällä ostoprosessissa on riski. Uskallanko tilata tältä toimittajalta? Mm, kyllä. Sitten on senkin tyyppinen riski niin kuin näihin uusiin ketteriin toimijoihin, että aika usein käy niin, että niistä yrittäjät tekee sitten exiti. Kyllä. Ja onko se enää se sama, että muuttuuko se sopimuskauden aikana niin kuin eri yritykseksi? Et vaikka kuin hyviä ketteriä tyyppejä, jos se exit on niin kuin se päämäärä, niin se on myös yksi asia, mitä niin kuin ostajana yrittää aistia, että onko tässä jatkuvuus. On, niin siis toi on tosi hyvä näkökulma. Mä itse vielä ihan lyhyesti justiinsa jaan tuossa yhden kuvan näkyviin. Toi on tavallaan niin kuin meidän materiaaleista, että miten voi vaikuttaa myynnin tuloksiin. Ja tuossa on tavallaan niin kuin sitä kenttää, että ollaanko siellä niin kuin etulinjassa, eli siinä vuorovaikutuksessa ostajan ja myyjän välillä, vai ollaanko siellä back-office-työllä, back-officeissa, toimistossa hakataan vaikka omaan koneeseen CRM-muistiinpanoja. Niin kyllä meidän kokemus on ainakin se, että mitä lähempänä ollaan tavallaan tuolla niin kuin asiakkaan kanssa tehtävää vuorovaikutusta, niin sitä paremmin sä voit vaikuttaa niihin myynnin tuloksiin. Eli se vuorovaikutus myyjän ja ostajan välillä on aika oleellinen asia. No näin se on, kyllä. Se on osa sitä palvelua, että se tieto kulkee ja niin kuin pysyy ajaa hermolla siitä, että niin kuin hyvä toimittajahan on menossa eteenpäin, eikö niin? Kyllä. Niin sä pysyt ajaa hermolla siitä, että mihin tämä on menossa. Kyllä. Ja sitten ostaja taas kaivaa kilpailijoilta, että mihin ne on menossa. Kyllä. Ja ihan lyhyesti, kaikki ei välttämättä tiedä, mistä Seidatissa on kyse, niin jos mä lyhyesti sen kuvaisin sillä tavalla, että meidän ajatus on se, että me pyritään auttamaan meidän asiakkaita siinä, että jotta niillä jokainen myyntitapaaminen, myyntikeissi onnistuisi. Me ollaan rakentamassa sitä myynnin flowta, miten saadaan tavallaan niin kuin se myyntiprosessi toimii hyvin ja miten ne tapaamiset toimii parhaalla mahdollisella tavalla, jotta tavallaan se ostaminen olisi helppoa. Ja tavallaan siihen me ollaan rakennettu tämä meidän niin kuin Seidat-alusta ja tavallaan sen avulla pystytään palvelemaan myyjiä siinä myyntityössä. Ja se on meidän suuri intohimo, ja siitä me kerrotaan jatkuvasti lisää. Meillä on näitä webinaareja on tulossa jatkossakin, ja seuraava webinaari itse asiassa, johon voitte jo ilmoittautua, on syksyllä heti elokuussa digimyynnin huipulle -teemalla. Eli siinä me käsitellään sitä, että kuinka päästään niin kuin myynnin aalloharjalle tässä niin kuin jatkuvasti muuttumassa maailmassa, ja se on tämmöinen Perkkiö-webinaari, eli mulla on Perkkiön Matti
vieraana tässä webinaarissa. Ootan tosi kovasti sitä, että päästään keskustelemaan myynnin pioneerin kanssa asioista. Ja mä en lupaa tulla kuulolle, koska mä haluan, että se rentoauto.fi digitaalinen myynnin palvelu lähtee verkkiin. Kyllä. Nyt jos on vielä jotain kysymyksiä, niin meillä on vielä mahdollisuus vastata. Siellä on kauheasti, puhutaan jo, tulee kiitoksia ja kommentteja. Aivan mahtava homma, että olette olleet mukana ja nytten varmasti lähdetään kaikki seuraamaan jalkapalloa, miten se Suomen maajoukkue pärjää. Ei muuta kuin oikein hyvää jatkoa kaikille ja jos nämä aiheet kiinnostaa meidän osalta, niin menkää ihmeessä meidän verkkosivulle ja varatkaa sieltä aikaa keskustelulle, niin sieltä kalenterista varmasti löytyy sopivia rakoja, päästään keskustelemaan. Suomi voittaa 2-0, näköjään ja siellä mä olen kommentoi. Oppinut näistä kommenteista, että Ronaldo on 7. Kyllä. Me opitaan jotakin. Ja tällä puolella mä itse koen, että aina kun täällä esiintyjäpuolella, niin täällä oppii kaikista eniten. Kiitoksia Esa sulle, että pääsit mukaan. Ja kiitoksia kaikille mukana olijoille. Oikein lämmintä ja aurinkoista. Voitokasta. Ja voitokasta kesän jatkoa. Joo. Kiitoksia. Kiitos, Paulus. Mahtavaa oli olla. No niin, kiitoksia kaikille. Morjes.